retki tänne Ihantalaan ja edelleen Antrian ja Kirvun kautta Räisälään ja Pyhäjärvelle. Kahdeskymmenesviides 6.44 ja 5.7. Täällä taisteltiin ja laitettiin hanttiin. Vie sinne mun kaivon pohjaton. Mä tunnen vaaras ja vuorista myös. Ja kaskies saut ja uinua myös. Ja synkkäin metsies harjopuut. Ja sitävät sörnös ja luonojen suut. Ja kahvit on juotu ja kohta jatketaan matkaa kohti pohjoista ja Antreaa. Me poikkesimme pikaisesti tähän Räisälään Kirkonmäelle menomatkalla ja tarkoitus on tulla lauantaina uudestaan vähän paremmin. Nyt toisen päivän aamuna ensimmäinen pysähdys on Konnitsassa ja ruisrääkkä äänessä. Ja Kiimajärvi taustalla. Tässä on kissankäpälä, koko keto täynnä. Satakieli äänessä ja kissankäpälä ketoa. Ja humalaisia ollaan taas tultu. Mukava tänne on tulla. Onhan tänne. Katri Karosen Kukkamaa. Ensimmäiset rappuset. Siinä on tuvarappuset. Mitä on? Ja mansikkaa tullaan. Joo. Tässä Ruismäen laidassa Juhola vastapäätä oli komea kivi ja Lauri Laukkanen kertoi, että hän muistaa tämän kiven, kun 17. päivä kesäkuuta tähän kerännymme vuonna 1944. Humalaisista Tiuriin. Ja tie nousee Rajamäelle. Rajamäki. Ja lauantain päivä ensimmäinen kohde on tämä Räisälän kunnalliskoti. Serkki nyt vähän syntymästä täällä. Kerro vähän syntymästä vai? Mä en muista, mä olin niin pieni vielä silloin, että... Ja kunnalliskodin puistikkoa ja päätie ennen sotia.
Luultavasti tää on ihan entistä kaikki tää rakennelma. Toiset nyt nousee siellä. Joo, sitä aikaa vaan. Ja Ivaskan hovi siinä kököttää Ivaskan meillä. Huonossa kunnossa. Joo, sininen on Akeleia, mikä hoitaa itse leviämisessä. Voi miten nätti. Pannaanko taskuun? Anu pistuta. Vanha Ivaskan silta ja taustalla Fabian Laukkasen mökki. Sen mä kerkesinkin jo tuossa. Ja Rouvasaari on tuolla taustalla. Rouvasaari nimeltään taustalla. Tiurin linnanmuurin pohjoisosa. Ja Reiselän kansanopiston paikka. Asuntola tämä vaalea ja päärakennus on tuhoutunut. Ja tämä on kansanopiston rantaa. Joskus kun meidän Viipurissakin on ollut, niin tulee sellainen olo, että meillä on ollut tää joskus. Ja kansanopiston ranta. Joo. Komealla paikalla. 7 years ago. Не понимаю. I was. Ну понятно. Yeah. Здесь, да? Yeah. Yeah. А теперь вот такой. Вы? Ну, довоенные годы. Ну, извините. Маленький понимаю. Худой. Плохо по-русски. Toinen näistä männyistä on kaadettu. Ikivanha mänty. Ja Reiselän kirkonmäellä keittää kahvit. Ja kannattaa varmaan käteiseen maksaa etukäteen. Tässä asuu yksi ukko, ainakin viime kesänä asui jo. Varmaan nyt on kanoja. Ja kanojakin siinä on ja kyllä siinä asut. Ja tässä on kukko tunkiolla. Joo. Ja tuvan ovi. Ja asuskos tässä sitten joku toinen perhe? Tähän aikaan veikkaisin joo. Se menee sit sillä. Sillä se menee joo. Mutta enempää usketa. Esivanhempia muistan. Humalaisten ennäs. Jo joutui armas aika ja suvi suloinen, kauniisti joka paikka, korista kukkanen, siunaustan Suomi, taas lämpö auringon, se luonnon
Räiselän pappila on seuraava kohde. Joo kai. Tässä on niin. Ja pappilan naapurissa on tämmönen talo, vanha suomalaista perua. Ja Ukonkoski. Ja Räiselän hautausmaa. Taitaa olla ainoa kivi, mikä on näkyvissä. Joo. Räiselän hovin vanhoja puita. Ja Räiselän hovi tässä on. Mitä on jäljellä? Niin, tämä on Räiselän hovi ja tällä alueella oli sotavankileiri silloin muun muassa 44, mutta aikaisemmin jo niin vuosin, kun täällä oltiin jatkosodan aikana. Ja täällä oli aika paljon vankeja. Venäläisiä vankeja? Niin Venäläisiä sotavankeja. Joo. Kävit siellä katsomassa niitä, näit se oikein omin silmin? En nähty omin silmin, mutta kyllä meilläkin oli töissä. Ainakin yksi semmoinen luottovanki oli aika useasti, Nikolai Sokolov, hänen nimi oli. Ne oli teilläkin töissä? Meillä töissä, joo, useamman kerran. Oliko teillä muita vankeja kuin yksi? No silloin ihan 44, niin silloin oli 2 muuta semmoista virkisiä, että meidän jäi mieleen. Niin, että sitten kun tuli täältä lähtö, tietenkin oli jo siviilit sit evakuoitu, mutta muun muassa nämä sotavangit, niin suomalaiset sotilaat saattoi heidät sitten tuonne liki Kouvolaan. Mä en ihan tarkkaan muista, mutta liki Kouvolaan. Eikä ihan Uttiinkaan, mutta siellä siinä maissa, niin sitten heistä ne vangit jäivät siihen. Ja mikä sitten? Ei sitten tietenkään. Isä oli muun muassa yksi näitä vankien saattajia. Ja se matka kesti aika kauan, kun jalkasitsin mentiin. Toinen räiseläinen, kenen tiesin se sotilas, oli Olli Hynninen. Ja hänen koti oli sitten Säkylässä. Siellä olisi ollut hieno rantakin käydä. No, että tulos nätti. Meloa. Nehän pitää saada juuri. Onko tämmöisiä päiväretkiä? Käkisalmen tori. Lenin seisoo paikallaan ja toisessa päässä on tuolla puiden takana ortodoksikirkko. Urhohan siinä, mutta Joo. Ei mitään numeroteethan sitä osaa. Niin. Ja sana sieltä toinen täältä, ihan sellainen perusjuttu, niin se olisi ihan... Käkisalmen luterilainen kirkko. Tämä on palannut ja tehty kaikennäköistä turmelusta ja nyt se on tässä kunnossa. 96, no siinä on aikaa. Ja Taupilan kartanon vanhaa puustoa. Kartano on purettu ja kaikki muutkin rakennukset. On. Se on sitä vanhaa puustoa jäljellä. Niin. Ja päärakennuksen perusta. Selaru vähän. Aina traktori vähän ilmat. Ja tästä olen aina kuullut tarinaa. Ja minkälaista tarinaa olet kuullut tästä? No sitä, että sieltä myllypellolta on kävelty tietä myöten tästä keväisin ostamaan niitä. Ja se on ollut sellainen tärkeä tapahtuma, kun se matka on ollut pitkä ja lapsillekin koko päivän retki. Tämä Musakan
saunaranta on ihan erinomainen ja norjalaiset tekevät uiden ja saunu. Se meillä ei sieltä nyt just tulee. Nej, titta. Det är något som är gott när man gör det. Discussion. Discussion. Negativt. Vai, siis Luukka.